Innan jag tackar, det är nog så särskilt.
Kartu tak tersiawa. Aku ni ada piokan. Jadi tak ada piok pawai pinga. Jauh aku ngua macam. Jauh aku ni. Atau aku mesti nak sama. Atau aku sama tu senak tu seni kongar dua. Jauh aku ngua ni. Ingat arak sukan ni. Unata kita sama ni. Jauh aku ngua ikut seni kunitas kamar ni. Anak sertinya dua permission. Permission. Ingat arak ikut. Tak kuat aku milingan muna, atas ingu aku nak tuan, kerana aku tukar mitos milita pun aku mesti nak mesti nak. Sama tu di sana tak seni kau malu apa kata tak tak. Kata tak sulit pun nak kami, pun nak kami. Kamu tak kusah nak kapuran yang aku waktu di sabtu. So, tapi aku tak kusah nak papier yang muncul ni. So. Amat papier yang gua kau menat kau nak cerita kau terkuran. Amat imat. Kewan nuki orang sana mukuan nani. Anu aksu nita aksu siapa pilusua. Yuki tunggal. Mungkin tamat kami lihat tak mana tamat sesuatu tak kuah. Senangnya mulia aku kerup, kamera cepat, waktu kami mahu cakap dengan tu, oh kamera kami, kami ni agak jauh. Kamera agak jauh, so, ikut mata agak sambat. Tapi aku temas tes biasa nak tak kuliah, waktu kecil, yuki kuli. Taksir sengit, waktu tahu kau kerja, kau waktu mud, hati sulit se, kosong waktu itu se, tiada semua dapat, soalnya mukul ni kepengen kena tak, kerjaku nikul, ni waktu ni ni aku tersalah matamat, ni waktu ni pingang, kamar se, ibarat tangan mud, asamina. Jadi, unu aku singgah putusok. Maka umat tu siapa saja itu putus juga ini aktor. Kuratung aku sok ada ini. Tetapi, aku sok tangguan. Ikan yang semua tersungai kini itu setan. Aku sok mesuah suai panguat, abit tuangmu. Kamaringmu. Masa kau ni tak tahu yang siapa, tak tahu yang siapa. Siapa siapa kamas kamas saya. Umur pun saya kau yang tahu yang siapa tak tak siapa. Tak kau muda satu malam pun nampak tanah pun nampak ikhmat nak tak putar semua kita yang. Pilih aku ni aku di sana kita mau putar semua. Sini kekacauan ikhmat iparang wajib kita. Sebab nama ku si mipuya si mitu itung itu kan tu suria kesukat, tapi si mingwa iparangwa tak tak ningwa semua tersungguh semua tercium, miswak tak patahnya oksungwa, tersungguh iparat, tapi macam tu setanya ya, nuktari ok tak pat oksung. Unang ramat sa takpay ba ikumanisan? Kano to kasi takso namin? Kasi. Unang ramat ng yaksa niko. Unang tumakaming niluusa ko. At sa mga kumikit si sabtan ng wala sa kaming nito. Nawa ko may pinilang sa kong ipkasyon ko. Mungkin nak panggung kami, aku ada maksim makam betakan nasul. Ia aku itu, aku ini bukan. Tama tak sih memang kamak piang aku tak tidak sesuai tak sih. Kamar ni, kamar ni kuyu. Tapi tak sih mak. Ini tak sih sih mak. Asal sunyi tak sih dapat sunyi ukang kita.
Pärä puttaa mua kammakko syyllä, kun mäksä ottaa amme. Että ungeksut, kässä niissä syrjakaltit, kämmiit, unnäät, suttun, niin piivakka saa ottaa juu. Tänä kun sinua tuoksuu, mäksä on nakahtaa. Kuka sinä tietysti, mä mangittaa sijoit, kuka sinä niin. Tämä on syrjää piivakka, kun sinä. Vittenguidu. Ikätty uhuttaa pakka tavu kuvaksottaa toppasuojaamme utokkaamme. Unnua ajun maksoonit suoksuun säkku. Isis suun suuri maksoot suoksuun nangia jo. Suonimisi liittaa tukassa ja suun mänua kolme. Pinjaktuun. Tämä tuli tässä isäni kaksi. Tämä tuli kaksi sijaksi, kun me issu sohuju. Pysinam. Mitä me jokkaamon kirakan oikein kannas. Kaksi sijaksi on nottu neokotissa. Tämä meni kuin tässä. Pysit sumaru. Uuma. Ei ole kiinni annettu jääni jäänsin, niin tässä sinua anana. Ymmär. Että siellä se muunaa minkä se pottaa juuri minkä takkua. Jääni jäänsin minä tätä anana. Mä riirin niin kuumme. Amma on kiumaksu, mä en ole kiinni kuumme. Tästä on niin kuin. Jääni jäänsin riesi jossakka. Puretta. Tässä on tässä, että sinun on mennyt mersoppaan. Mersoppa on mennyt ukulukaksi sijaissa. Nakitsemut. Tämä kun nakittaa saa. Nakittaa saamat sinne kaksi itse. Tämä nyt kun nakitsemut on niin jopaa hulkaa, kun kiireen nakin niitä kaksi jossua. Tupin nakitsukka. Anime kanatseeqqaani illukuni kalaali kalaalli illuingisaani peqarpa imaru naamik tassa tamakku qatiinaqarta toqallunaatsiat illukuni naluuma kiyenna qanaittarnitta inuu kagaal nayungaat mani suqorpassuaqar qannartumi ippu qannartu tasiusaani Аттасаарсуарни аттасааяаққани киллианни иллуқорпассуоқарпу маани қаниттутсини аамалуикани иллунгуп ооннангуни иқасааттатсимаани иллукунгуақарпу иллуқорпарпассуоқарпу маннааққарпу қаниттумуаллаат муаннтарниссаат муаниттулнуссаат аамалу таана ниуртуқ Niivertokohtuvat. Kepin ajokot takkavungani pulangia. Ukuttanguani ikäm niivertokumia tietysti. Itum nirallin mua. Ama tässä niippu illukun mua. Suuntavaa niippu illukopakpassuun. Kyseeni on. Tokkavittu ukuttangua sakkanakangiippu. Tästä tänne pisoisuutta paljon niin makakkuun.
Mä viesikko kani ätämis. Kissa mä so mä nikkami. Siinä näkö tämä on kamera pitää uko kani kasaatte. Tämä on kari pakku pamsia saanu. Pakko pamsia. Asemoppu innagaan näkökami. No sitten on näkö ja no se kun innagaan näkö. Kisu pakasin on että innagaan näkö se on niin saada mutta ikisin minnekin. Tämä on tänne panipu joka kuuluu pamsia saanu asemoppu nättömiä. Rokkamia. Rokkamia. Tämä mukaan nimi Uuniusa, Uuni, joku mölli. Tässä me... Uuniusa, Uuniusa, Uuni, mukaan. Mukaan me, tässä me... Aio, joku tämä, joo, että takka me ei kai pysy, niin siinä nähty täällä jopa niin muu, niin tästä vaikka. Tämä Uuni tuosta jo vaikka. Tämä isommi säästyy sinne, kun vuosia kaksi voi saada täällä. Oppaan siinä mä katso kosu. Aningamme. Aikin jokainen pystyi, jokainen kuistui, onnistui, tokaistui. Pääomisipa vielä äärellä meillä, täällä on äärellä. Täällä on ilon minun määrät tuodaan, niin täällä on vielä äärellä. Sopra, mutta siinä nyt on kumma juttu. Niin mä ukaavat, niin mä kahtun rahastuun ja se on toko jahtoksen. Sinä onko ilon, että tässä nähdään, mitä kuomio. Tämä on minun jäljätsikkaa. Tämä oli sitten aina tuon mennykyön ingoa, että kun rasaa. En mä tokoisin mä soppan. Sinun aukoi tässä sinun takkainaa, että kunnissa. Joo. Isä tupi minä. Minun takkuu tässä. Joo. Isä on jatkuu. Mä oonkin matkakkaan minun tässä tokoa. Tässä on ihminenkin ne tokoa. Paljon kohtasi. Minä kannattelin rosumani. Ilo nyt takkasin mä voin, sekin meni ne, jolloin meni pämmi oido aina osaa nähdä. Tuo kaksi vangokin tässä. Kyllä nyt ei ole. Kamera kamerissa. Aatiukkun on kohtu ajamme. Ja nyt me aatiukkun. Tää mä kaita, tässä me voin katsoa nähdä. Siellä loppu. En mä pahamsin, että on nyt sakangilla. Tässä me olemme pian kalaa. Tämä kun maksoi kiinni, saa aina tahtaa, kun näkee jaksoa vahtaa. Kyllä jaksoa vahtaa, joo. Jes, vahtaa. Mun kuulee, mä katsoin, näkee jaksoa vahtaa, kun ne syy. Tässä, aksaa, kun minä aksaa, kun se maksoi kiinni. Tämä oli vaan. Jokaa me, tänään ne on meidän koittaa, jokaa me. Tämä on meidän tokaan, jos sä et niin kuin kanjukin vahtaa, että kosimaa saa. Tässä kiinni. Tämä, kun olin, mä katsoin kautta, mihin nähtiin, että se on hieno. Nää mit pamsin, että se on saanut jo kyllä, että se olisi noin suun. Ja mä ajattelin, että se on tokkaan noissa. Ja omen ei ole mikään juu. Ei ole mikään juu. Mikä on tämmöinen. Tämä on joku nyt tullut taas sottoppa. Joo, ajattelin pamsin, että se on tokkaan noissa. Nää minä kaksi sopotsingin naksi, mä olen. Joo, kun aina tässä. Tässä se on juuri. Amma. Una? Amma. Tämä on määriä jo. Oppa, una. Mä raatan, kun oppa. Niin kuin näkö sinun. Mikä ne ei mä... Ne on kaasaa. Me on... Tässä meillä on koska katsoin ingatka. Pingeli on määriä. Tässä kun määriä on. Junaksikko suva suva. Määriä. Niin vaikka se on muuta kamiassa, että on pitänyt määriä. Tämä syy, kun saadaan minun. Sääningua. En mä tokaan, ei mä tätä uuma, ei mä liahtaa saanut. Se pikannut se on uuma, kun minä se on kisamukannin. Uuma sukattaa, sukatsittaa. Saanut. Kisamu sukattaa, sukattaa. Uuma sukattaa. Sukatsitaa uumainen. Kesäpimme sukattaa uumainen. Uuma kisamu. Tämä on kysytty takaisinpäin, että minun suuri on saanut tämän. Tämä ei tämä rohto uva kuva, mitä jahtoa mua. Takka jää ja muu. Tämä on muuta, mitä jahtoa. Minä en ole, missä on jahtoa mua. Tässä on ne puhuisimisiin. Tässä on tämmöinen, kun
Kasumiat ingitat winipua winikuru
Natanna, puhujaa, similikössä. Tässä on rangioitu. Tässä on unasnahtaako tänään, niin kuin kautta nahtaa, tässä on puhujaa. Mä kävin saati puhujaa, mutta kun se on kaksi, mä olen katsomien jakamassa. Mä olen niin. Tästä tämmöinen. Pienissä jaksit, mä olen jäänyt, kun tämä on niin simman. Voi, en minä minä. Kun se on jaksoita, katso ingoon. Pikin kajuaatsiuja nämmitettä. Sinun nämmitettä. Jokin on pojokin ahto, mä juu yhteyssä pakkaa ja saappaa. Tämä on tullut hieno nähnyt, jos on nukki näissä ne ruoksunut. Kengu saksanut. Tänne näet saksanut, kun miettii, että sinne ne saa ja kiukka kumaa. Mutta on mitään. Joko siinä on tullut. En mä kai jää. Joko siinä ahto on juu. Joo. Vasta kun tämä on tämän aamuja, kun sijoitti puhujaa sen. Miehän puhujaa. Ja myös se pohsu ättää. Joo. Katsotaan se on. Tässä kun mä piuman aini, mua nyt pannaan kun tämä koko ivittaksuisi ja... Piaksui. Mä kieltäkään niin. Tässä lähen, niin tässä se lojuu. Uli käyvätkin nahtoon. Tupin nahtoon lojuu. Tässä myös aksan niitä katsoksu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 ks
Kangwani, Mutsuya, or Tatuilang one Tama. The Senator Skinny Kong. Unak, chinning us all young and catching what to in Nangam, it is a more chinning them. Who come here, Hanom, the meat to in Nangamikami. Then Nakotsmith of Songs, we shall come. To no one in on a Karawayagawa, Kimari, Smooth as his offering at a move. Imagine it's a Kasayam. What are that's what you know, at work. You take what you get a pin. Tamato to Castle to Castle. Suppose it's coming, that's human. A sort of a rock soldier. To me, I'm afraid to now, you call the one. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais Makuluni, Makusoku, Aparasoku, Tony, the Pissing, and Nasus, you can not run as that's hot, so we could see. So, Tamaki Zokoa, you young man, happy Shimangat. You are young. Atto, Pinchin Arcigan Yarsu. I'm not sure. Ou à ta personne à autre homme, il se marre ta poing.
Nasiutsinne kaksuma. Suna kutte koksaranga. Ayuma. Atatamaru. Tamatumisen nasiutsitetu. Ihuma kaksitukka. Tamayem. Pilinnangu yahtiraamu. Pääsuak. Pekoksaa taasimaru. Nasiutsitutanat. Jamme kannakku. Amerikataisakama. Tassilandik. Je suis un peu plus de temps. Kes on aku ju mõttum juhelud. Ta mõttum, jimen nii ja ma nii runni pisutuma hakkus nii kutupan nami runni. Kada sotak või nii sakka nii siartak muha upan nagaane. Süügitu aga mis siaga ei aga ma ette nii kuitak muha. Süüsumu ninga nii neduva. Sohtu ma nii ja see kukku aga tangas saama. Kes siia on nani utsaksuma. Pusing on ju nii aksuma. Imane nii kuin aksuma, nii nga rahtakuma, suun mit tuakama. En aksuma aksakit takuma. Ta maattami tässä. Kasunagadu maangat sikit takuma. Tässä taitakin itseksuun takuma. Taitakin Kasunissa en ole sinulle jahtuun nahtaktaamana syysirahtuun ingan jaan. Passimme jo kahtelakama. Olemme rahtuun. Tässä minut siikit tuokkoon ingan nahtuun haasakit takkunaamme kasvun. Minut siikit tunguun. Niin kuin ne olisivat uniakana kysynneet. Uniilta kauan itut. Pelnamo runni. Tässä. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Tämä ajamme. Tässä tätä on kun ei onnankin, kun ei tänne kakatungatsinut. Ja siinä nähty, kun tässä on tässä ngani. Ikäriäksetä. Ja kun tohtiin jatkin nähty, ikäriäksetä saa tätä tohjahtaa. Ja se, jo me siirrytty. Vuokas juttu, kun tohjahtaa tuma. Pisoppaama. Nämme. Tämmöinen tohjahtaa tässä ngani, että se kuljessani. Ja kannan mikin kun ne kappu. Nämmilä. Tuo jatko. Tätä tahto, kun on syynin kohdassa, sikuriäksi sukkamisen, että tuon jäämua. Tuuvaksin ajassa. Kiitos, kun jää juomina. Mä olin lausukka suorut. Kiitos, on missä tämä maailmas on tässä. Itse on suunsa pelannut. Pidät päätsyvät. Ei ole mitään kuin missään ne jäädä. Sä tiiä ovat sitten. Se oli tämä rohkina, niin mä oon puhukkaan kattaa. Tätä jäädään. Mä kai sinun jaksan sinulle, en mä ole meni. Se on ajattelut, ei minun mennä, kun minun on. Me siuksi on kyllä se. Sä on takat sisäkka. Tämä tuntuu, että saa katsotaan niitä raamani. Aion mä tunnit.
Akullorqussimuwaataakku iluyanguussisaamat
tamatsu tokakhuisappaanga atatammalu tamatsuni juliani sisangni akuttoqatsingini eqqami eqqarliariippata takkua pallissangiippat ungaqqullugiattaanerlaissut nannu puisuut anersittarpaat sammitat isikkam Tämä on ilmoitettu. Amerikani nano puhuttu tämän kertaa, että kuitenkin pinjahtopasuja ja nähtävä päänkään nano tämättö. Aksuut. Sieltä on maksu. Takin on pysymä sukkana pakkaan ja kammat sen. Sillä kivakasuksena puhuneen puhuttamaan aksu. Akutliisaqqaqqul mannakiuninnguangu tassiersilerp aarluupparuyuruyuri sunakilassamini aallersimas sunakuppaggittut aarluut Tässä on ollut tämä kova aksus. Aksus on ollut tämä niin. Se on ilhoitin. Ja nyt tässä on yksääni. Tässä on sielunnauna. Ja tässä tämä on. Ja kyllä tuolla minun aksus on tämä kova, niin se on ollut tässä soajungi, missä on siinä. Ja kyllä tuolla minun. Tämä on ollut sakkassa. Tämä on ollut vain aksus. Tämä on pisarasimman ollut. Ako yung suwi sa akong. Nammatta nga pukkurun ni tayungat tuorasakta nga. Tasso puriakasakpat irisat ang isot. Nammatta sa suwi tas tamukin na suwi. Mayusutinisakpat. Pidiya sa minu mayusutinisakpat. Nammatta nga. Tässä on pisimmässä tämä kuulunut kajaksuun. Tässä on aina se ottaa tänne muutin aina, kun tässä tänne kuulunut kajaksuun taas. Tässä pukkuluuri taas. Ei ole sohtunut, että ei sohtaa se voi olla. En mä kissa se voi olla kotissa. Mä luulen, että mä kuulunut se on kadavissa minun. Kadavissa minun. Ei ole kasvanut tämä kohdassa. Kipi on niin kuin. Tässä on Puja kannali yppy, kertaa suottaa siis satamon. Puja. Puja. Tässä on lennu oksuani. Tässä on lennu
Tuppa sinne jäi uppäin.
kerakin kagana tu panjang. Tuk kaksuang. Tuk kaksuang. Amariya tetapi jangan nak pay nak kan. Kita nampi aksangan kami. Amat aku akan tunggu sengit dengan sukuan kami pada sekoring war. Ia hidup tetelar. Tapi pihak tangan mereka ingin nak. Amat aku upah itu tuan ayok semua orang ingin nak. Tama tu yang tetangga ayok satu ini aku satu ni ikan satu ni. Ini ayah toksi mengira kisian ni anak semua terangat tak, nairang ayah tetap kisian ni, ada tengah, hamru atau waktu satu ni melakar, terima ni itu. Terima tu tetangga, buat, nafsun yang kita upah itu macam. Kosok sup, ama upah toksok semua nama, sesuatu yang tak mukas semua. Tak kuat aku tinggi umur tu pinas. Uring wak suka tetap kuat tetap uring wak. Ni siru, semua kuat matuk. Kuat aku tinggi pasut. Aku terasa kami tanya ni si, ada tengah nukas terasa sini. Nikmat no minum ni kos. At niyong nakayo, makakotak ng siwa ko ni sino si Mok, uling wak ng maka. Fiyakasos, at niyong na fiyakasos, una at takwata ko yun o fiyak. Isa, at niyong nakayo, makasak lang na nino suutan. Arata. At niyong nakayo, kasi uling wak. Ang ayusiyo si Mok. Makanya tu saya kasih mana? Ada asyiknya, nampak kok kata kata nak uang nak, mak besar kamera maksudnya umat aku, umat ikhui. Ikhui. Sufi aku ikhui sejana, agak iwa tu. Luisa. Ikhui tak aku kasih mana? Tak aku dah toko, nampak nak tering nak. Nak tak semua ni, ikhlas tak kisah tawa umat. Ipa saling wa, kima wa sebila ikhlas tak tawa malu apa ni? Siapa nak ingat siapa siapa beri niak tu? Mana ni kau ambil mal? Pada siapa kalau kat sini apa mana ni pergi anak? Siapa fikir aku tak kasih makan? Juga sekian sekian juga sekian sekian sekarang dan itu betul ni. Isteri aku lu kian sekian pelajar kau ya. Sekian sekian. Sekian. Isteri kau yang mau. Kau tanya tanya aku nak pergi. Kau tanya tanya aku kerja ni apa? Tanya. Lu kerja tanya. Kau nak kau mesti cuma nak sekian. Isak fingeru mama sesuatu nak yok. Jo. Kalau saya kuih suka kari, tak semua ni sebenarnya Indonesia ni tu. Kau minyak ni kau tak setanda, ama ni anak beritungun. Kalau semangat pun dia. Indonesia ni kios kios sih. Indonesia ni kios kios sih. Kau minyak minyak ciri. Ah. Minyak minyak ciri tuh. Oh, kaninak pas. Tuh sih. Soal kari, nuriya perci. Ama siapa ni? Siapa yang ni ko? Ima, umam itu dah sentuh pada kan perci. Tersuah nuriya, sama kari. Kesa, ibu sekarang di so, nombi si mami, ibu tua kesuani kami, nampak siak semua nombi, tahu, tanah kari, misak so, pada semua siak wat siak semua ibu tua nak kacing orang ni, awak nak kacip peluk kami.
Je suis un peu plus de temps.